terveisiä täältä Nannalle, Marialle, Utrille, Usserille, Uskoa tyttöystävälle, omallisuuspetilyslauja Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seinäjoki, Kokkola, Raahe, Turku, Seinäjoki, Kokkola, Raahe. Koronapuolessa pitää rukata koronan loppuus kokonaan. Omallisuuspeti Yslauja, Ylislaulia, Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seinäjoki. Mua väsyttää niin hirveästi ja kauheasti. Minunkin poissa, että väsymys loppuu. Ja kaikkia omallisuuspätilyslauja, uskovainen tyttöystävä, uskova tyttöystävä, ylisyyslauluja Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seinäjoki, uskova tyttöystävä ajalla ja oikein hyvä kesä ja juhannus jatkoja kaikille ja juhannusviikkoa ja juhannuspuolissa pitää rukoilla ja kaikkia. Usko sisaria, usko veljelle. Juonajärille terveisiä täältä Kainusta. Nähdään perjantaina. Heippa!